Oikein paljon tervetuloa kanavalle. Tämä on Everyday Guitar. Tänään otsikossa lukee Skaala Ultimative. Jos mietitään skaaloja, niin jos nyt karkeasti tehdään tämmöinen juttu, että mitä skaaloja on olemassa tai mitä tarvii, millä pääsee alkuun. Ja jos siellä on nyt semmoisia, jotka ei tiedä asiasta mitään, tervetuloa mukaan. Ja jos siellä on semmoisia, jotka luulee tietävänsä asioista kaiken, niin tässä voi kertailla juttuja tai ehkä saada jotain uutta näkökulmaakin asiaa, kuten sanottu aina ennenkin. Karkeasti jos ajattelee, meillä on pentatoninen skaala, molli ja duuri. Sitten meillä on duuriskaala, josta saadaan molliskaala. Ja sitten saadaan vielä noi moodit siitä. Eli yhdestä skaalasta saadaan duuriskaalassa niinku kolme skaalaa. Ja pentatonisesta saadaan kaksi. Ja itse asiassa pentatonissa, jos lisää yhden sävelen, niin saadaan vielä blues-skaala. Eli meillä on tässä jo periaatteessa kuusi, mutta käytännössä vain kaksi. Nyt mä oon tehnyt esimerkkejä näistä kaikista, niin laitetaan tähän alkuun kaikista semmoinen lyhyt esimerkki näistä, ja sitten navigoidaan otelaudalla, niin mä näytän, miten pienillä liikkeillä pääsee skaalasta toiseen, ja muistisääntöjä. Niin aloitetaan tuosta pentatonisesta oli esimerkki. Esimerkki. Sitten meillä on duuriskaala esimerkki. Esimerkki. Ja sitten lopuksi vielä tämmöinen moodiesimerkki. Okei, nyt tulee se ultimatiivinen selostus tähän aiheeseen. Eli kaikille niille, jotka haluaa säästää vuosia oppimisessa. Mä tiedän sen itsekin, että musiikin opetuksen tai sen oppimisen yksi
ongelma on se, että opetellaan hirveästi asioita ja sitten ei yhdistetä niitä. Eli voi olla niin, että on oppinut ihan hirveästi juttuja, mutta ei tiedä, mitä pystyy soveltaa. Ja sanotaan nyt skaaloissakin esimerkiksi, että opettelee joka kohdasta skaaloja ja silleen, mutta sitten käytännössä tuleekin se, että hei, mitäs, kun mulla on nyt toi sointu tossa, niin mitä mä soitankaan siihen. Ja sitten skaaloissa on se vielä, tai näissä kaikissa, että se ei kuulostaisi skaalojen soittamiselta. Eli tässä on se myöskin, että korvan pitää harjaantua kuuntelemaan. Eli melkein on niin, että kun soittaa joka toisen nuotin, niin se voi olla parempi kuin soittaa joka nuoti. Mutta katsotaan, mä näytän tämmöisiä havaintoja, mitä itse on tehnyt ja mistä voi ehkä muistaa sitten helpommin asioita. Eli lähtee siitä yksinkertaisesta lähestymistavasta, kun oppii yhdestä kohdasta asian, niin sit voi siirtää joka puolelle, otella ottaa. Ja tässä videossa me ollaan nyt A-molli ja C-duuri akseleilla, koska se on siinä mielessä helpoin, jos nyt nuottikuvaakin ajattelee, tai vaikka pianon koskettimia, me ollaan niillä valkoisilla koskettimilla oikeastaan. Tässä tulee nyt vähän, mennään sinne modeihin ja tämmöiseen, mutta niin kuin näytän ihan yksinkertaisin esimerkkeen, että ahaa, nyt kun mä siirrän tai lisään tuohon yhden nuotin tai jätän jotain pois, niin sehän muuttuu ihan toiseksi skaalaksi aika iisisti ilman, että siinä pää naksahtaa. Joo, eli meidän pentatoninen, tai sanotaan tämä, tästä on hyvä lähteä. Tuossa mulla on A-sävel ja tuolla mulla on C-sävel. Niin jos muistaa tämän, että jos puhutaan pentatonisesta, mikä mulla on etusorme alla, mulla on A. Tarkoittaa sitä, että mä oon silloin soitan pentatonista mollista. Ja sitten jos mulla on tuolla pikkurillin alla, niin mä oon duurissa. Ja tässä on kaksi välissä. Eli kuulostaako tutulta? Jos mä lähden A:sta. Vitonen, kakkoskielen 8, vitonen, kolmoskielen 7, vitonen, sitten tulee taas uudelleen perusääni 7:sta A. Jos mä lähden pikkurillin alta ja soitan periaatteessa ihan tämän saman, me ollaan duurissa ja alkaa C:stä ja loppuu C:hen. Ja tämä molli, pentatoni, niin kuin tuossa esimerkissä, mä voin soittaa. Me ollaan silloin A-mollissa. Tai me voidaan soittaa sitä duurissa. Sitten tuossa esimerkiksi mä soitin tämän, silloin kun mentiin tässä C:ssä, C-pentatoninen, sitä voi soittaa tämmöisiä ihan vaikka country-ralleihin. Mm-hmm.
Tämä on tai iloisemman kuulonen, tai sitten vaikka soittaa bluesiin. Opettele ensin tämän. Ja helpompi on sitten myöhemmin, jos ollaan nyt duurissa, niin mutta nämä on ihan samat sävelet kuin täällä. Eli molli, duuri. Sitten miten tästä nytten saadaan duuri asteikko? Me lisätään toisävel ja toisävel. Eli ykköskielen seiska ja kakkoskielen kutonen. Eli noi sävelet. Ja tämä sama skaala on molliskaala. Eli jos mä soitan A-mollista. Toi sävel tuossa kolmoskielen nelosessa, niin sehän on sama kuin tuolla ykköskielen seiska. Eli ja se duuri oli ihan samat sävelet on molemmissa, eli tarkoittaa sitä, että duurin rinnakkaissävellaji tässä tapauksessa on C-duurin, on A-molli. Me voidaan siirtää meidän sormet ihan minne vaan, vaikka tonne. Ja jos mun pikkurille alla on se duuri, E, ja tämän etusormen alla on nyt tämä sis, niin se tarkoittaa sitä, että E-duurin rinnakkaissävellaji on sis-molli. Esimerkissä soitin mollivatkausta, eli jos biisi menee mollissa, käyttää mollia. Jos biisi menee duurissa, niin käyttää duuriskaalaa. Noin. Siinä on nyt duuri ja molli. Katsotaan muuten tuohon, miten muuttuu pentatoninen blues skaalaksi. Se on toi sävä tuolla. Tai tuossa on kakkoskielen nelonen tai kolmoskielen kasi. Ja jos ajattelee tätä säveltä, eihän tämäkään kuulu tuohon skaalaan. Eli väärä sävel siinä mielessä, josta on tullut
niin kuin oikea säve. Eli ei kuulu tähän A-molliin tai C-duurin tämä sävel. Dis. Siinä meillä on nyt duuri, molli, pentatoninen molli, duuri ja plus skaala. Sitten tämä moodi, hössötys, tai katsotaan vielä, kun ollaan tässä samassa kohtaa. Jos muutetaan nämä sormet, tämä mikä oli täällä seiskassa, muutetaan tuohon alas. Eli silloin meidän skaala olisi tämmöinen. Ja riippuen siitä, mihin nyt jäädään. Tässä on jos tätä rupeaa tutkimaan, otan demolisointu. Eli tuossa on D-molli, ja D-mollin rinnakkaissävyli on F. Eli jos me aloitetaan toi D:stä. Ja meillä on D-molli skaala. Eli tämä on siinä mielessä hyvä kohta, jos ajattelee, että oltiin soitettu mollia, A-mollia. Tästä samassa kohtaa, jos mun biisi menisi nyt D-mollista, niin mä pystyn tälläkin, mun ei tarvitse mennä tänne, vaan mä voin tällä samalla tavallaan skaalalla tai tätä muuttamalla mä saan mollin. D-molli. Sitten mulla oli tämmönen moodiesimerkki. Mulla taisi olla siinä A-molli, D-duuri ja C-duuri. Niin kyllähän siihen sopii tää A-pentatoninen. Mutta mulla tuli tämmönen kuvio. Ja jos nyt vertaa sitä, meillä oli tosiaan duuri, molli, oli nää sävelet. Ja sitten kun muutettiin D-molliin, meillä oli eli niin tässä moodissa ollaan täällä. Eli 8, 7, 5. Ja kun tätä menen alaspäin, niin mä huomaan, että mikäs mulla on tossa? Tää on G-duuri. Jos ajattelee, että tässä kun mulla oli nää kaksi,
D-molli ja se oli F-duuri. Niin, tossa on mulla F-sävel. Nyt mulla on ne kaksi täällä. Tossa on G-sävel. Eli tarkoittaa sitä, että jos mä otan täältä E-mollin, mulla on E-molli ja G-duuri. Eli G-duurin rinnakkaissävellaji on E-molli. Ja miksi tämä toimii nyt, G-duuri toimii tähän A, D ja C juttuun, on se, että jos ajattelee, on G-duuri, niin mullahan on siellä C-duuri, mun on siellä D-duuri, mulla on siellä A-molli. Eli tarkoittaa sitä, että tarkoittaa sitä, että mä voin soittaa nytten tätä moodia tähän näiden kolmen soinnun päälle, jotka periaatteessa, jos ajattelee, että toi D-duuri, jos me ollaan A-mollissa, niin D-duurihan pitäisi olla D-molli. Eli kuulostaa ihan erilaiselta, niin tässä toimii G-duuri. Ja samalla tavalla voi rupea näitä itse miettiä, että jos on sointu kombinaatioita, minkä jonkun sävellajin sointuja ne on. Ja sit voi niinku kokeilla, että tässä mä rupesin itse ensin kokeilemaan, okei, mulla on A-molli. Toimii. D-duuri. Toimii itse asiassa myöskin. Ja C toimii myöskin. Mutta tässä on eri sävy. Lisäämällä vaan nämä kaksi muuta säveltä tähän, niin saadaan niinku tämmöistä hämyä aikaiseksi. Eli tämä on tämän moodisoiton juju tavallaan. Ja mä oon tehnyt moodeista videoita, eli se lähestymistapa, miten pääsee siihen mukaan. Mutta tässä on tämä pähkinänkuoressa, eli miettii ensin tämän pentatonisen molli, duuri. Sitten tuolla oli toi blueskala, bluessävel. Sitten oli miten tästä saatiin pentatonisesta duuri ja samaan aikaan molli skaala. Lisäämällä nämä 7 ja 1, 7 ja 2, 6, saadaan molli ja duuri skaala. Ja sitten tämä moodi, niin ja sitten oli tämä, jos ajattelet, että on tässä samassa kohdassa, että miten mä saan nyt, kun mä oon ollut A-mollissa, jos mä soittaisinkin D-mollissa tässä samassa kohdassa, niin muuttamalla tämän yhden sävelen, eli tämän duurin tuosta seiskasta tuohon alas, eli miettii tätä tämmöisenä kuviona, eli on tavallaan 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4 on tähän molliin.
Sitten tota, moodi olisi taas 1-3-4. 1-3-4. Ja moodi. Jos ajattelee, että tässä on 8-7-8. Ja täällä oli tota, 6-5. Tää oli molli. Niin tämähän on ihan molli, jos ajattelee. Tuonne kun mä siirrän tuonne tota, ylös sormen, niin mä saan 7-8-9, 7-8-9, eli tää sama. Nyt ollaan vaan eri sävelajissa. Tässä huomaa sen, että tota, asioiden selittäminen on joskus tota, vaikeampaa kuin se itse asia, mutta tota, toivottavasti tästä on nyt jotain hyötyä. Voi jamitella näitä juttuja ja miettiä niin kuin silleen yksinkertaisesti pienillä liikkeillä saadaan isoja vaikutuksia. Ja sitten tosiaan niin, että luottaa korvaa, tai jos korva sanoo, että tämä moodi juttukin on vähän semmoinen. Kuulostaako se omassa korvassa hyvältä vai ei. Eli se on sitten jokaisen oma asia. Ja sitten, tota, mitkä nyt on vääriä, niin vääriä niin ei tavallaan ole. Ja sitten on, tota, jos tästä mennään vielä eteenpäin, niin mistä on tehnyt myös videon kromaattisista. Eli tota, periaatteessa voisi ottaa ihan mitä säveliä vaan, jos tota, rupeaa käyttämään tämmöisiä kromaattisia kuljetuksia soitossa. Niin saa nyansseja. Joo, siinä kaikki tällä kertaa. Tota, lopetellaan tämä höpinä tähän ja tota, toivotan kaikille oikein tota, inspiroivaa treenaamistuokioa ja tota, ei näitä tarvitse ottaa niin kuin sille, että kaikki pitää kerralla oppia, että pikkuhiljaa vaan ja tota, muistaa sen, että skaalat, jos vaan skaaloja soittaa. Niin se ei ole vielä niin kuin, nyt siinä mielessä musiikki, että sitten kun tulee nämä harmoniat alle, niin se saa tämän saman. Niin kuin kuulostaa sitten musiikilta enemmän tai melodialta. Joo, eli tarvii harmoniat ja melodia. Ja sitten alkaa kuulostaa musiikilta. Joo, siinä kaikki tällä kertaa. Tuli vähän pikkasen bonustakin tähän matkaan mukaan, mutta ei se mitään. Joo, treenaamisen iloa ja kuten sanottu, tämä oli Everyday Guitar.